Kauan sitten kaukaisessa kaupungissa kaupungin valtuusto suunnitteli koulujen päivätoiminnan lakkauttamista. Urhea rehtori Leinonen johti joukkojaan kapinassa valtuustoa vastaan. Valtuusto! Ei Jarno, mitä nyt tulet tänne? Pitikö se vissiin? Miksi se ääni on tähän koskaan niinku sovita? Se on umpiluupää. Jätkä, tulkaa äkkiä tänne! Parasta olla hyvä juttu. Mihin me nyt sitten ollaan menossa? Banaanilaakson järvelle. Sinne on laskeutunut UFO ja mä näin itse. Joopa joo. Ihan totta, kohta saatte nähdä. Sulla on tuntemattomia esineitä korkeintaan siellä, minne aurinko ei paista. Mihin se oikein hävisi? Tuossa kai se on allalla. Tervehdys vaan matoset, minä tulen Marsista. Jos pystyn, niin ota ihmisen muoto. Ei sun kas pysty keskustelemaan näin. Hyvä on, mutta vain tämän kerran. Hyi vittu, miten ruma naama. Selvä. Miten ois tämä? Vitu ameenpa se on sama pärstä. Saatana kusipää. Nyt alkoi alienin metsästysaika. Tarvitsen vaatteesi ja moottoripyörästä. Sä lasket leikkiä, etkä laske. No ei. No kuka siellä mukaan tähän aikaan voi olla? Olisitko mahdollisesti Jarno Mäkelä? Kyllä kai mä oon. Tervehdys, olen koordinaattori. Tulen tulevaisuudesta. Voisinko päästä sisään? Koordinaattorita aina tervetulleita meille, mutta niin on vissiin kaikki muukin. Tulevaisuus on todella syvältä perseestä. Kodinkoneet olivat ottaneet vallan ja ihmiset ajoisivat takaisin kivikaudelle. Koneet luulivat, että voitto oli jo heidän. No mutta miksi ihmiset ei taistelleet vastaan? Ihmiskunnan parhaat sotilaat kyllä taistelivat viimeiseen saakka. Perkele, pitää lähteä huomenna nytti pyyhkille, kun ei voi koneitakaan käyttää. Vastarinta oli kuitenkin turhaa. Mukava tässä on turista, mutta minkä takia sä kerrot mulle kaiken tämän? Siksi että. Miksi koordinaattori kertoi tämän kaiken Jarnolle? Miksi Jarnolla on punainen tonttulakki päässä, vaikka on kesä? Miksi rakasteleva pariskunta ylitti tien? Nämä ja paljon muuta saat tietää nyt. Sinä olet tämän kaiken takana. Sinä olet syyllinen. Yksin sinä, ei kukaan muu. Sekin syypää.